Niin, sitten oli vielä, kun tässä rannoilla oltiin ja keväisin, kun tämä sanottiin koorokiksi. Silkkiuikku oli koorokkanimitys köyliöläisittäin ja ne tuli keväisin aina heti, kun jäät lähti ja rupesivat tekemään pessiä sitten kahlolevyitten päällä ja sitten tuli myrsky ja eikä ne sitten saanut niitä pessiä menemään perille, kun ennen kuin ne rupesi hautumaan, kun myrsky tuhosi ne pesät sitten. No sitten, kun kaisla rupesi kasvamaan, niin me ruvettiin kokoilemaan niitä munia. Ja se oli äärettömän tehokas niiden hoitoa silloin, kun niin kauan koottiin niitä, kun kaislajoukkoon pääsi, niin sitten sai rauhassa hautoon ja saivat poikasessa perille. Joo. Ja ne munat sitten koottiin ja ne oli hyviä syödä, ihmistenkin syödä ja kananpoikaset ruokittiin niille ja niitä tuli sillä lailla, että kananpoikaset kasvatettiin niillä korukon munilla, kun muuten ne olisi sitten tarvinnut kananmunia. Joo. Niin se oli suuri hyöty siinä, kun kananpoikaset hauduttiin kotoon itse ja ruokittiin sitten niillä korukamunilla. Kuin iso semmoinen korukamuna oli? No se korukamuna on semmoinen hiukan kananmunan kokoinen suunnilleen, mutta pidemmän mallinen. Että se ei muistut ihan kananmunaa. Mutta hyvä muna syödä ihmistenkin oli. Ja